kiitos Minna. Laitan kans ton jaon päälle. Joo, eli moi, mä oon Mira Rissanen ja mä toimin tässä MEHI-hankkeessa tästä ontologiatyöstä vastaavana informaatikkona. Ja nyt mä kerron hieman tästä mediataiteen erityisontologiasta omasta. Tämä oma on kolmikielinen mediataiteen erikoisontologia. Ja se julkaistaan nyt kesäkuussa Kansalliskirjaston ylläpitämässä Vinto-sanasta ja ontologiapalvelussa. Ja se tulee osaksi siellä erikoisontologioista koostuvaa koko ontologiaa. Ja nämä ontologiat on siis rakenteeltaan hierarkkisia, toisiinsa linkittyvistä käsitteistä muodostuvia koneluettavia sanastoja. Eli sellaisia sanastoja, joissa näiden käsitteiden välille muodostuu ja luodaan suhteita. Tämä oma Ontology of Media A sisältää yli 1500 mediataiteeseen liittyvää käsitettä. Ja se kattaa niin mediataiteen alalajit ja rinnakkaiset taiteenalat kuin myös alan tekniikkaan, estetiikkaan ja menetelmiin liittyvän sanaston. Ja mukana on myös historiallisia käsitteitä, kuten esimerkiksi se multivisiot. Ja suuri osa näistä oman käsitteistä linkitetään Wikidatan tietoiseen ja tarvittaessa luodaan uusia Wikidata-tietoita, joihin nämä käsitteet sitten linkitetään. Tässä on yksi esimerkki tämmöistä oma ontologian käsitteestä. Eli tämä on ihan uusi, jota ei vielä löydy sieltä koko ontologiasta, että tämä on ihan uusi käsite, joka on luotu tähän oma ontologiaan. Tässä näkyy, että tuo käytettävä termi on virtuaalitaide. Ja sitten sen yläkäsite on digitaalinen taide, joka sitten taas löytyy sieltä koko ontologiasta. Ja tässä on assosiatiivisina käsitteinä on GIF-virtuaalitila ja virtuaalitodellisuus. Eli tällä tavalla pystytään linkittämään niitä käsitteitä toisiin käsitteisiin siellä ontologiassa. Sitten tässä on yksi esimerkki, että tässä on ohjaustermi eli VR-taide. Ja se tarkoittaa sitä, että jos ontologiasta hakisi käsitteellä VR-taide, niin siellä suositellaan, että käytät tätä käsitettä virtuaalitaide. Tuossa on tämä käsite englanniksi ja ruotsiksi ja siinä noin violetit lihavoidut käsitteet on niitä käytettäviä termejä ja sitten noi, niiden alla olevat on sitten taas ohjaustermiä näillä kielillä. Tuolla alareunassa vielä näkyy se Wikidatan linkitys. Miten tämä oma ontologia sitten on kehittynyt ja rakennettu, niin se pohjautuu YSOon, eli YSO on yleinen suomalainen ontologia, eli lähinnä semmoista yleistä sanastoa. Ja tätä YSOn sanastoa, sitä on valikoitu sieltä sopivia käsitteitä tähän omaan ontologiaan, jota on sitten laajennettu ja täydennetty mediataiteen erikoissanastolla. Esimerkiksi juuri YSOssa on käsite digitaalinen taide, mutta siitä on sitten luotu, sen alle on luotu tarkempia käsitteitä kuin sen esimerkiksi tuo virtuaalitaide. Ja lähteenä tässä omaan ontologiassa on käytetty useita mediataiteen kansainvälisiä sanastoja, alan kirjallisuutta, mediataiteen teosten sisällön kuvailuja ja mediataiteen erityisalojen asiantuntijoiden kanssa pidettyjä työpajoja. Tässä kehitystyön varrella on myös konsultoitu erilaisia asiantuntijoita esimerkiksi näiden käsitteiden käännöksiin liittyen tai ihan vaikka tähän ontologiatyöhön liittyen. Ja mihin tätä oma ontologia sitten voidaan käyttää, niin sitä voidaan käyttää aina, kun halutaan kuvailla mediataiteeseen liittyvää sanastoa, aineistoa yhdenmukaisesti käyttää näitä avain- tai asiasanoja. Esimerkiksi jos taiteilija haluaisi omalla verkkosivustollaan kuvailla omia teoksiaan, niin hän voisi käyttää näitä käsitteitä, jotka löytyvät oma ontologiasta. Et jos monet taiteilijat käyttävät niitä yhdenmukaisia, niin kuin suositeltavia käsitteitä tai termejä, niin tietysti se tiedon löydettävyys paranee. Esimerkiksi jos joku hakisi Googlesta vaikka jotain tiettyä installaatiotyyppiä, niin sitten kun ne kaikki teokset olisi kuvailtu sillä tietyllä sanalla,
tai termillä, niin tietysti se löydettävyys olisi silloin parempi. Tämä ontologia palvelee myös laajasti erilaisia muistiorganisaatioita, kuten kirjastoja, arkistoja ja museoita ja muita alan toimijoita, esimerkiksi juuri mediataiteen teosten sisällön kuvailussa. Meillä on tavoitteena olla myös kansainvälisesti merkittävä alan sanastoresurssi. Tätä ontologiaa päivitetään tulevaisuudessa aina tarvittaessa, kun tulee esimerkiksi uutta teknologiaa, jota käytetään näissä mediataideteoksissa, tai sitten jos on tarve tehdä muutoksia niihin olemassa oleviin käsitteisiin. Kiitos. Seuraavaksi Sandro Limo kertoo hieman mediataiteen teosten luetteloinnista.